tervetuloa seuraamaan Kotipizzan slice-kiertuetta Oulun Pikkaralaan. Säännöt on seuraavat. 4 suomalaista huippupelaajaa, 18 väylää. Jokainen väylä on 50 arvoinen. Jos yksi pelaaja voittaa sen, 50 menee hälle. Jos tulee yksikin tasatulos, 50 jatkuu seuraavalle väylälle, joka on 100 arvoinen. Näin kauan jatketaan, kunnes tulee yksi ratkaisija, eli yksi voittaa koko väylä. Eli 900 euroa on jaossa kokonaisuudessaan. Sen lisäksi mulla direktöörinä on 100 jaettavana erikoispalkintoja ja pizzaa Kotipizzan lahjoittamana niin paljon kuin periaatteessa kukaan jaksaa syödä. Aloitetaan väylältä 1. Tää on lyhyt, mutta pikkunätti väylä. 87 metriä, kartaa aika jyrkästi oikealle. Luultavasti pelaajat hakee tässä foree, ei tarvi heittää kovaa, mutta kaikki puut pitää väistää, muuten ollaan ongelmissa. Mennään aakkosjärjestyksessä. Meillä on suoraan Etelä-Suomen ehkä parhaalta frisbeegolf-paikkakunnalta Raumalta. Eikö niin? Joo, kotosin Rauma, mutta nykyään Turus. Kotosin Raumalta, nykyään Turusta, sekin on hyvä paikkakunta. Joonas Aalto. Lyhyt kysymys, Joonas. Pikkaralan rata on erittäin ahdas. Jos saisit valita, että sulla on Lauri Lehtisen putti, Christian Kuoksen drive vai Husqvarnan moottorisaha, minkä sä valitsisit? Kyllä mä ehkä ottaisin Kuoksen drivein, koska täällä on aika pitkiä väyliä, niin vois ehkä ottaa pari eagleä tonne. Niin okei. Okay. Niistä vois saada aika hyvät fyrkat. Mä lupaan jokaisesta eaglestä 20 kaikille. Joo. Tsemppi. Kiitos. Anna mennä. Joo, joo. Vedetään. Vähän suora. No, kyllä sä jotain tekee. Katsotaan väylää sitten jälkeen. Seuraavana tiillä suoraan Heinolasta Ville Ahokas. Terve. Terve. Sut tunnetaan Kippasuon kuninkaana ja se kuuluu joka kerta sanoa, kun sä oot pelaamassa. Asteikko oli 1-10. Kuinka kyllästynyt sä oot tähän titteliin? No, sitä jo aika monta vuotta kuullut. Onko se vieläkin kuningas? Mm. No kyllä mä tykkään itse, että mä oon ihan Ville Ahokkaaksi sanotaan. Okei, okay, lopetetaan se tähän sitten. Hyvä, tsemppi rundille. Kiitos. Vähän inside. Seuraavana vuorossa, joka ei pelkästään ole tämän seuraavana vuorossa Christian Kuoksa, joka huhujen mukaan ei pelkästään asu täällä, vaan on myös syntynyt täällä. Pitääkö paikkansa? Ai täällä. Pikkaralan radalla. Ei pidä paikkansa. Ei pidä paikkansa. Mutta tää on sun kotirata. Joo. Sä oot pelannut täällä varmaan noin 1000 kierrosta elämässä aikana. Millä väylällä tulee ensimmäinen skini? Ykköselle. Kuka sen ottaa? Meikä. Anna mennä. Saattaa olla hyvinkin, että tulee ratkaisu tässä. Viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, Leroy Lehtinen from America. Lauri Lehtinen. Mitä äijä? Ei pitäisi. Kiva olla Suomessa. Pitkästä aikaa. Mitä tuliaisia sulla on Amerikasta tuotavana tänne Pikkaralan radalle? Mitä sä oot oppinut siellä? Oon oppinut pelaa tuulessa, mutta näyttää vähän pahalta, kun ei täällä tuule ollenkaan. No miten sä voit pelata tyynessä niin, että sä voitat eniten skinejä? Mä laitan kiekot milliin ja nostellaan sisään. Helppoa. Näytä. About tolle. Juu. Asia kunnossa. No ei se tullut vähän huonosti. Vähän pitkä. Että bra. Siinä on aika näyttävä putti tarjolla. Kyllä. Niin. Kyllä mä haen siitä. Siellä on kaksi ringissä kuitenkin. Hyvä yritys. Olen. Kiitos. Ois ollut komia, kun ois mennyt. Toi on just tonne sun muotoinen putti toi. Niin. En mä nähnyt noit puit. Niin, niin. Ai.
kaksi ulkona. Vielä on Kuoksa ja Lehtinen. Hyvä. Oh my goodness. Käykö tosiaan niin, että Kristian Kuoksan ennustus ensimmäisen väyläskinistä osuu jo nyt toteen? Ei käynyt toteen. Yes. Ois aika noloa, jos se tässä ei kalmenis. Niin, ja varsinkin tommonen seiskan putti. Jep. Kristian Kuoksa ja Lauri Lehtinen, kumpikin säkitti nätit seiskametriset. Tarkoittaa sitä, että mennään väylälle 2, joka on satasen arvoinen. Väylä 2, nätti S-muotoinen väylä, 105 metriä. Tiukka OB vasemmalla, se pitää välttää. Kyllä tästä kakkosia tullaan ottamaan. Seuraavana vuorossa Ville Ahokas. Lapin 9 metriä Helsingin seikki. Juu. Väistä. Väisti. Yes. Otil. Järjestys kertaa Kristian Kuoksa. Paino samasta. Se on Villen kanssa vierekkäin. Se on vielä yhtäkään ihan hirveän hyvä avausta, mutta putilla ollaan kyllä. Pidä, pidä. Ai. Ai. Ainakin. Ines vielä. Tuo fora jotenkin houkuttelis. Veikkaan, ettei tuu ratkaisuja tälläkään väylällä, mikä on vaan hyvä, koska sit saadaan lisää painetta kolmoselle. Niin siis se heittäisin tuolta foreen tuolta takaa. Niin, niin. Mut se, että jos se vähän flippaa tonne. Mut siinä on se, että se kyllä tulee läpi noista. Todennäköisesti. Ja siellä on kikkaa lopuksi aika vähän puuta. Niin jo, niin jo. Joskus niinku tuurilla flippaa, sit menee just tonne, mistä toi korjaa. No ei ihan pidä. No joo, mutta siinä kato oksia aika paljon. Tän mä etin. Nää jätkät on tullut tänne pelaamaan. Tässä näkee, että tässä on nyt vähän semmonen pieni jännittynyt tunnelma. Lähdetään vähän kyttäilemään, mitä muut tekee. Ei liikaa vitsailla vielä tässä vaiheessa. Mä luulen, että se tossa nelosen kohdalla alkaa pikkuhiljaa vapautua tää tunnelma. Sit ruvetaan näkee uskomattomia suorituksia. Nyt vielä vähän katsellaan, että mitä kaveri tekee. Leroy. Nätti putti Leroylta. Thanks. Tarraa kiinni satkuu. Meillä on Ville Ahokkaalla kaikki mahdollisuudet siirtää rahat seuraavalle väylälle. Hyvä. Ja näin käy. Ville Ahokas laittaa jopa vähän tuonne se trademark putin tuolta polvelta. Hieno pelastus. Kiitos. Joutui vähän polvet laittaa. Ville Ahokkaan hienon pelastuksen jälkeen ei vieläkään tullut ratkaisuja kolmannelle väylälle. Lähdetään 150 panoksella. 315 metriä saa paukuttaa täysillä kaikkialle muualle kuin ulos väylältä. Mittaa on niin paljon, että laitetaan tähän Longest Drive-kilpailu. Laitetaan sitten pizza-lahjakortti ja muistetaan, että Eaglesta on aina luvassa 20. Vuoro Kristian Kuoksa. Long drive. Onko tää nyt semmonen pituuskisa? Longest drive. Kai sitä pituuskisaksi voi sanoa. Noniin. Sinne meni pizza.
Odotetaan, että se on tullut alas ennen kuin heitetään. Olisiko se tullut jo? En tiedä. Luikasti jalka. Tuo oli päivän kovin snappi. Ei, lisää tulee. Okei. Okay. Pitäis ottaa desibelimittari mukaan näihin kanssa. Paha kun toi tiio alamäke. Tullu hyssää. Tuonne paha päälle. Tää tuli vähän vastatuulikin. Tuosta hyvä paine. Sieltä pääsee vetää. Säkin etsi videossa. Juu, joo. Mut toi vielä parempi ehkä. Toi on ollaan niinku hyvä peli. Juu. Ei siellä ole mitään auttia. Onko tässä yleensä vastista? Joo. Ei ehkä hirveästi yllättänyt, että Christian Kuoksa otti tässä ainakin nyt pizzan itselleen, mutta siinä on myöskin täydelliset Eagle-paikat ja siitä 20 lisäbonusta. Voi olla jopa, että menee skinikin jakoon, eli tämä näyttää nyt Christianin väylältä, mutta toisaalta siellä on muillakin ihan hyvät chanssit vielä vähintään pelata tasoihin. Onko siellä väylällä porukkaa? Ei oo, kuvaajat vaan. Joo, mä vedän iso hyssen tuolta. Joo. Osuuko se tohon? Oliko hyvä? Väylällä. On hyvä. Joo. Melkein kameramiestä päähän. Mitä mieltä sä oot tosta paikasta, Lauri? No on sitä paremmissakin tullut oltu. Nice. Nyt on hieno. Hyvä heitto. Kiitos. Yes. Vakuuttavaa. Mä oon ainakin ihan liekeissä. Pelaamattomasta paikasta toiseen pelaamattomaan paikkaan. Näyttää sieltä, että Amerikan Leroy on nyt ulkona tältä väylältä. Se on Kuoksalla vielä Eagle-paikat. Hyvä heitto. Selvä. On vissiin nopeat driverit. Se on se. Se on se. Bossella lähti liikkeelle. Niin, niinpä. Pitää ottaa selvää Christianin bagin. Melkein sain tiili. No. Ei riittänyt. On se ringissä. Nyt Vilhon pitää pelastaa meidät pälkähästä. Pitääkö? Joo. Voi vitsi. Ette te mua helpolla päästä. Vilho painaa sisään tosta. Juurikin niin kuin Lauri sanoi, eli Ville Hakkaa nyt pitää pelastaa muut pälkähästä, muuten tää on Christianin peli. Myötätuuli avaus ollut tässä. Juu. Juu. Tää on 250. Juu. No ei se oo kuin kympillä valehtelit. 238. Niin. Suurin pyöristin. Se on millis. Vilhoo! Kyllä! Oh, niin. Nätti heitto. Ei viittinyt runaa. No runasin, se vaan näytti tuolta. Nössötit kori alle tästä. Niin. Mä oon vähän nössö. Joo. Oi. Kato. Aika hyvä. Hyvä. Mones se oli. Piti vähän kisuta. Oliko se pöräputti? Joo. Pöräputti. Niin, se on tärkeä. Joo. Olipa. Joo, mä Lauri ajattelin, että otetaan toi. One for the team. One for the team. Kyllä, just huoleton. Mä ei ollut väliä. Lama kättä sun kiekkoa. Hyvät pöydit.
Pysyy tulos keskellä. Niin. Jos mä otan näin. Juu, saa käyttää. Sä tuli tänne pelattu ulosta, etkä skine. Kannattaa tuolta näin. Väylällä 3. Ei ratkaisuja. Tarkoittaa sitä, että väylä 4 on 200 euron arvoinen. Pelataan 122 metriä alamäkeen tiukasti vasemmalle lopussa. Kuten aina Piikkaralassa, väylän ulkopuolelle ei passaa mennä. Sieltä ei seuraa mitään hyvää. Lauri Lehtinen, näytä meille, mitä tää pelataan. Ei mitään muistikuvaa, missä se on se häkkyrä tuo. Sinne vaan. Se on ehkä vähän tiukka. Onks hyvä? Ei. Se on millis. Varmaan pääsee ottaa putteri. Ei se vissiin osunut. Ei. Varmaan ei osunut korjaa. Joo. On tiukka. Nyt mä koolan. Kuksin läpi. Se oli ehkä tiukka. Mä tykkään tosta. Toi on leveä. Toi on leveä. Vähän joo. Skipille? Kyllä tosta ehkä pääsee jollain runille, mut... Ehkä skipille. Se ei vaan skippaa. Se meni aika helposti kans sen niinku pitkäksi, tiiäksä? Niin jo. Silleen, että se lähtee... Siellä on se gäppi, niin tavallaan sinne niinku oikeeseen gäppiin. Niin jo. Sinne harvaan mettä. Olispa suora linja. Tästä on helppo laittaa sisään. Onko tässä kun kellään oikein mitään? No tässä on ihan pöörä putin itse. Silleen on, siinä ihan avoin. No, ei ollut huono, ei ollut huono. Asia selvä. Tuossa pienet kivet. Näinkö menee Ville Ahokkaalle? 200 euroa. Hyvä haku. Kyllä. Ihan senttä. Hyvä Lauri. Ei nää saa eroja aikaiseksi. Kiitos. Ei vitti vielä lopettaa tää peli. Ihan hyvä. Hyvä. Hyvä Lauri. Mut kyllä mä Villelle tosta yhden pizzan heitän. Oli niin pitkä ja hieno putti. Ole. Yes. Kiitos Jaani. Saat Lauri, mä tiesin, että sä osaat putata. Jos joku pitää tolta distanssit valita, niin kyllä se on Ville Ahokas Suomesta. No toi äsken. Juu. Kuksi. Kaikki muut laittaa semmosia löysiä semmosia. Toi semmonen. Näki vittu saman tien, että se on siellä. No sä heitit leveet. No kun... Ei riit. Ei riittäkö. Siinä kisassa pystyi faffina, mutta... Mäkä vaan pitää. Sen verran komeata puttailua Lauri Lehtiseltä ja Ville Ahokkaalta, että ei vieläkään saatu eroja aikaiseksi. Väylä 5 on 250 arvone. Tällä väylällä voisi tulla ratkaisuja mun puolesta. Heitetään loivasti oikealle kartavaa 105 metristä. Väylä vasemmassa laidassa on hazard-alue. Sinne saa heittää, ei siinä mitään, mutta sieltä jatketaan rankkua, rankkupisteen kerran. Sieltä jatketaan. Joona Saalto, ole hyvä. Se tulee läpi, se on hyvä. Miksi toi ohi sit se meni? Näytti, että loppuksi se tossa tohon vai millain? Saattoi ehkä just mennä yli tosta osadista. Onks toi viimeinen tolppu, niin sit se, no sit se on helposti kyllä viipe. Olisiko se parempi? Kyllä. Kyllä. Hän on Vilho. Vilho. Vähän löysä. Vai oli ei? Joku kymppi. Joo, hyvä. Näpyn lähti. Jep. Ja hyvä. Kyllä maara. Hei ja vise. Pahoin pelkään, että tälläkään väylällä ei saada ratkaisuja aikaiseksi.
tavallaan se on ihan jees, koska seuraavasta väylästä tulee vielä taas arvokkaampi. Tää on skinipelejä. Tätä me tultiin katsomaan. Wow. Jep. Kiva kolina. Joona, sieltä säkittää todella komean putin ringin ulkopuolelta. Ja rahat siirtyy taas eteenpäin. Onks nyt se Kuoksan par kolmonen? Se olisikin komea juttu, jos ei frontlinella saataisi yhtään ratkaisuja aikaiseksi. Tavallaan rupeaa toivomaan sitä. Väylälle 5 ei tietenkään mitään ratkaisuja jälleen kerran. Tarkoittaa sitä, että väylä 6 on 300 € arvoinen. Pelataan 140 metriä ylämäkeen. Aika jyrkästikin oikealle kartava, mutta on täysin eagle väylä, eiks niin? Kyllä. No niin, Kristian Kuoksa sanoo, että täysin eagle väylä, laitetaan siitä 20 eaglestä, ja jos avaus menee rinkiin, niin laitetaan 40 vielä siihen päälle. Sieltä seuraava vuorossa oli Ahomies. Ville Ahokas. Vähän feidas. Parettaako se? Ei, se on sillä oikealla alalla. Se on meikä. Joo, mä olen mudiksus. No niin. Olisiko se? On hyvän näköinen. Menikö se siinä päälle? Sille ylhäällä. Se meni sinne päälle ja osui puuhun siellä. Sille oikealle. Se olisi ollut aika älyttömän hyvä varmaan. Se olisi tullut alas muuten. Varmaan. No joo, se voi olla. Se oli ihan hyvä osu. En tiedä. Flippaan nyt. Flippas on se. Ei ihan tarpeeksi. Joo. Okay. Upsipaikat näyttää. Hyville upsipaikoille. Se on hyvä, että tästäkin on korin tältä tiili. Niinpä. Toi on hyvä lisä. Niin no. Heittää tuonne. Niin no. Onkohan se karsittu tahallaan tosta? Varmaan. En mä usko. En mä tiedä. On tosiaan jotain oksia katkottu. Kaadun nyt. Ajattelin, että se olisi tehnyt näin. Oliko mistään kotoisin? Joo. Näytti hyvältä. Näytti. Onko toi keltainen Lauri? Eikö tää voisi tähän viivaa vähän? Ei mun mielestä. Siinä ei ole nimittäin viivaa siinä sen kiekon ees. Sä oot 20 tosta. Kiitos. Olihan se on niinku puoli metriä siitä. Ois se kumminkin ollut tuolla greenillä. Ilman osu. Tota puuta ois menny. Ei. Ai. Kätsin mokko. Takaketjut pelasti sieltä. Kaikki lasketaan. Kiitos. Joo, tästä se loputtaa. Kuusi väylää pelattu eikä vieläkään ratkaisuja. Tarkoittaa sitä, että väylä 7 on 350 arvoinen. Pelataan suoraan. Auttia on korin takana. 91 metriä. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Laitetaan CTP:stä parikymppiä ekstraa. Kristian Kuoksa. Se on milli. Ottavasti. Se on aika lähellä kyllä. Tässä pitää kyllä tarkkaan. Tässä voi lipsahtaa auttiin. Onko jo pitkä? Leroy. Ih. Ei jahki holari. Järkevä lehtää lämmät. All right.
menen läpi. Kyllä se sit aina menee. Joo. Pia. Peitos. Wow. Älä mittainen. Tarvii näin. Saa Excel. Ei turha. Kevenee bagi. Oliko yöjunassa tunnelmaa? Oli joo, oli. Kuinka se lähti? Se lähti 11, tuli 8 perille. Miten se 9 tuntia puu? Kato, kun se on Tampereella puoli tuntia. Ja se Seinäjoelle sitten? Sitten se jossain sielläkin, se varmaan pysähteli aika pitkäksi aikaa. Niin kuin yönä toi semmoisen. Et halunnut lentää? No, mä jotenkin... En mä oikein tiedä, mikä läppä tää oli. Paljon sä maksat siis? 50. Joo, lento saman verran. No ei se kyllä enää ollut, kun mä katoin. Ai joo, se oli joku 130. Joo, mutta se oli joku 130 siinä vaiheessa, kun mä katoin. Mä ajattelin, että mä fiilistelen vähän. Kyllä siinä sain nukuttu. Mä eikä IB tukaa katto. Vai riittääks Jaani hyväksyntä? No on se IB ihan selkeä. Puol kiekko, tai neljäsosa kiekko. Joonaksen se eteenpäin? Joo. 20. Yes. Se pinkka on nyt 350 euroa. Se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin pienen frisbeegolf-turnauksen voittoraha käytännössä. Silloin kun se on yhdestä putista kiinni, niin se rupeaa tuntua se 6-metrinenkin aika pitkältä. Mutta ei näillä kavereilla. Ei näillä kavereilla. Näin se menee. Joo. Klija toimii vielä. Klija pyörii. Tulee tänne ja pistää kajarit 50, niin... Tänne kuulostaa. Joo, kyllä mä tiiin. Joo. Sä menet sinne Ruotsin laivallekin, niin se saatto kuolee hintaan moottoripyöräpaikalle. Niin toi menee silleen, mikä on? Mopo? Auto? On. Kyllä siinä Virpiniemis kerran parkkeri sitten silleen taskuparkkiin silleen oikein päin. Juu, silleen jääks? Ajoin suoraan siihen. Niin. Juu. 7 väylää menty tasatahtiin. Tarkoittaa sitä, että väylällä 8 pelataan jo 400 eurosta. 223 metrinen väylä kartaa oikeelle, tai sitten voi tietysti aina heittää metsän yli vaikka suoraan korille, jos siltä tuntuu. Hazardialue on oikealla, sieltä jatketaan rankkupisteen kerran. Ei muuta kuin seuraava pelaaja, joka on Lauri Lehtinen. Lahtinen. Kuvaksella on lehtinen mun andokin tuu. Joo, paino hyssel mukia. Tämä oliko sijoituspeliä? Se on täydellinen. Oh. Hyviä sijoituksia kyllä. Kiitos. Ui vit. Se on kuulkaas hazardissa. Kutrolliväylä. Sanoo mun sanoneeni. No kyllä sit tietää, että väylä on pitkä, kun Kristel ottaa vauhtia. Jos niin tonne ei lähtis kukaan. Etelän miehet laittaa offi niin, että yksi puteli per ysi. Hei, täällä on jotain valkoisia tikkuja. Mitä nää? Tätä varten mulla on matkassa tää kävelykeppi. Joutuu valtaa tää laavikon. Kuten näkyy, niin tää on kasvusta aika pientä. Kolme päivää tarvottu jo. Missähän se kiekko? Tänne jonnekin. Oi, oi.
Tää nyt ei kyllä oikein hyvä paikka. Mitähän väylää noin pelaa? Vähän pitkä, aika paljonkin. Sieltä ei kyllä mene sisään. Tuli se pois. Mä oon putilla. Inside. Putilla. Nyt mulla on rehellisesti semmoinen olo, että nyt se ratkaisu tulee. Nyt se tulee. Ai se oli tommonen mesta. Jos Joonas laittaa tän sisään. Sit puhutaan rahasta. Ihan 400. Oliko niin paljon? Kyllä. Kuulostaa kivaa. Saatiin vihdoin viimein ratkaisu tälle Frontninelle. 8 väylää tahkottiin ennen kuin Joonas Aalto säkitti upean putin ja kietos 400 € sillä heitolla. Onneksi olkoon Joonas. Kiitos. Tarkoittaa sitä, että 9-väylällä jatketaan ja sen arvo on 50 €, 191 metriä. Heitetään loivasti lopussa vasemmalle kaartavaa vähän ylämäkeä ja Mandi odottaa jossain tuolla 170 kohdalla. Lähdetään paukuttaa sinne. Kenen vuoro? Jallu. Kaksi kierros mennyt. Noniin. Oho, jäi käteen. Ei sun tänään tarvitse pelaa. Ei tarvitse. Nyt oikein. Vaan roiskii. Oletko suoraan luukusta läpi? Joo, kyllä mä ajattelin. Olisiko Jaani 100 €, jos pääsee luukusta ekalle? Joo. Ei siis itteen varten vaan. Kuusi 60 mä voin siitä antaa. Paljon 60? Joo. Jos osut kehikkoon, niin saat sama. Käy mulle. Joo, mulle sopii erittäin hyvin. Mulle ei, kun se on varma. Feida, bro. Feida, feida. Eilä jaksaa. Ei! Onks Mandu missi? Ei sentään. Hyvä leijat. Joo. Ois se kyllä mennyt, joo. Vähän konraliti. Se pitäisi olla aika hyvä. Toi on hyvä. No, löys se puu sieltä. Joo. Jopa se joo. Se on paha, kun tuo 170 on tuo porttimando, niin pitää varoa, ettei missaa sitä avauksella. Joo. Tää on sellainen, kun tulee ekan kerran radalle, kun heittää tämän väylän kattoon, että joo, tuohon keskelle vaan sellainen sijoitus. Sitä, että joo, mä oon taas 6 kertaa enemmän vasemmalla kuin haluisin. Kyllä, tää on se pahti. Mihin sä ajattelit voittosi investoida? Kryptoihin. No niin. Otsin väneen video vähän sanottiin, että sulla on lähtenyt distanceen, mutta... No vähän on tullut talvella reenata niin kuin sitä pitkällä heittämistä, mutta kyllä se niin kuin nyt on palautunut aika hyvin. Okei. Okay. Ehkä 10 metriä puuttuu enää. No se tulee huomenna takas. Varmaan. Ja sit kun on talvella heittänyt tämän neppiratoon, niin sit siihen tulee sellaisia jaunssia, kun vetää puttereita. Totta. Heitä sormirolleri kupille rinkiin, niin saat pizza. Se sopii. Näin, heti kun vähän roikuttaa pizzaa ilmassa, niin kaikenlaista tapahtuu. Pizza sun tuohon ekaan oksaan. Haluatko sä Ville kans yrittää pizzaa?
En mä tii. Sormi rollerille. Lähdetään sama leikki. Voidaan mennä yhdessä pizzalla sit. Niin. Voi jättää rönät tolle jontulle. Melkein. 60. Kongi soi. Lähdätkö sä, Lauri, tohon sormirollerin hommaan mukaan? Eh. No. 50 saa tota. 5 pizza. Totta. Mä en sitä lukio turhaa käy. Saa enemmän, jos ne maksaa 6 €. Se ei ollut kyllä liian hyvää, mutta... Täydellinen. Aika hyvä lopputulos. Mä voin vetää seuraavaksi. Tuleeko sieltä takametta läpi? Ei tän kyllä tuu. Se vähän yritti. Kyllä se yritti. No, se ringin rauha. 12. Hyvä. Nätti. Sehän on niinku koripäin nykyisin tästä. Oh. Mm. Ei oo enää tohon mando. Oh. Ei turnaa. Sisään haen. Onko se ollut vasurifore kuitenkin? Olisi ehkä. Toi on mun signature stanssi tuplapolvella. Niinpä. On se kyllä tikissä. Ei sit pääse mihinkään. Jep. Meikä vikamatonta. Ei mitään. Ei voi tommosia. Ei ole väliä. Oli ihan törkysen jännittävä frontline slice kertueen pikkaralla osakilpailussa. Saatiin vihdoin rahakin jakoa, saatiin pizzaa jakoa, saatiin vähän erikoispalkintoja jakoa. Mennään jatkaa kymppyväylälle. Laita kanava tilaukseen ja laita tykkäyksiä jakoi. Kommentoi, mitä sulle tulee mieleen. Ja muista chigaa Back 9. Morjens.